tervetuloa tänne Vauhdin maailman Motorsport Show-messuille ja olette tosiaan tullut tähän Elfing Racing tiimin näyttelyastelupilttuuseen ja täällä meillä on tosiaan erinäköisiä radioittavia autoja tässä pöydällä esillä. Eli tosiaan tämä on lähtenyt siitä, että mä rupesin tuomaan näitä 1/5 kokoluokan autoja 2008 Suomeen, eli nämä on tosiaan sitä kokoluokkaa, että ne on niin kuin 1/5 oikeasta autosta. Tässä vieressä meillä on polttomoottorikäyttöinen auto, mikä on se pääartikkeli, millä nämä tulee valmistajalta. Ja näissä on 26-kuutioinen 2-tahti bensamoottori näissä autoissa. Ja nämä autot on kaikki, tää on siinä mielessä niin kuin spesiaali valmistaja, eli tämä on maailman ensimmäinen, mikä rupesi valmistamaan näitä 1/5 kokoluokan autoja niin kuin nelivetosena. Ja tosiaan nyt mikä on tehty ihan näitä Vauhdin maailman messuja varten, niin meillä on tässä tämmöinen Audin 1/4 kokoluokan auto. Auto kulkee sähköllä riippuen miten välitetään, mutta ihan 100 km tunnissa saadaan kulkea. Koko se konversio on liki 1000 €, mitä se maksaa. Periaatteessa näitä myydään niin kuin täysi-ikäisille, mutta tämä meidänkin isäpoikaparit mitä on, niin isät on päälle 50 ja poika on semmoinen nuorina muistaakseni 12 ja sitten on 15-vuotias poika kanssa mukana. Että sitten jos kun ne on lähtenyt ihan näistä pienemmistä luokista liikkeelle, ne tietää ja tuntee ja osaa ajaa sillä. Mutta periaatteessa niin nämä on kuitenkin tarkoitettu niin täysikäisille ihmisille. On niin se, että he tykkää jopa enemmän sitä rakentamisesta kuin siitä ajamisesta. Et se, on niin se rakentaminen on iso osa sitä ajamista. Et periaatteessa rakennetaan ennen kisoja, niin viikkoja rakennetaan autoa ja kisoissa kuitenkin sitä ajoa tulee semmoinen suurin piirtein harjoituksineen, niin ehkä joku vähän reilu tunti. 1/5 skaalan crossiauto ajetaan jo Euroopan mestaruudesta. Ja itse asiassa on tarkoitus mennä tiiminä ajaan tulevana kesänä niin heinäkuussa 2013 niin Barcelonaan EM-kisoihin. Pöydällä tuo Subaru, siinä on nuo jääratarenkaat alla ja ajetaan niin kuin kaukalossa, eli jääkiekkokaukalo. Se on hyvä niin kuin turvallisuussyistä, että jos tulee joku radiohäiriö, siellä on kaukalolaidat ympärillä, mikä estää, että ei mene muiden kuljettajien kautta yleisön joukkueen se auto. Kun on kova pakkanen, niin akkujen suorituskyky saattaa niin kuin alentua ja sitten kosteus tulee, niin saattaa tulla häiriöitä servoihin, että voi jäädä kaasuja päälle tai ohjausta päälle. Ja sen takia meillä on nyt niin kuin näihin hankittuna, meillä on näihin autoihin saatavilla tämmöinen tappokytkin. Eli tosiaan, jos tulee joku häiriö, niin sä voit ohjaimesta painaa napista ja sammuttaa sen auton. Tai sitten jos esimerkiksi ohjaimen ja auton yhteys katkee, niin silloin se tappokytkin tunnistaa sen ja pysäyttää sen auton. Eli se on semmoinen, mitä niin kun kannattaa suositella, kun puhutaan kuitenkin alkaen 1000 € autoista, niin tämä tappokytkin maksaa ainoastaan 69 €. Et se on hyvä niin kun henkivakuutus.